Seppo käski. Ja Seppo kun käskyy, niin silloin on toteutettu. Seppo on hyvä tyyppi ja Seppolla on huippukommentit. Nyt on auki tämä. Tässähän meillä on traktorin pyörän muuttori. Ja nyt on momentti appa. Elikkä meillä on nyt tästä keskikohdasta tänne piähän niin tasan metrin tämä varsi. Ja tähän ensin lähtötiukkuuteen jotakuin. Noin. Tämä laitetaan sitten siihen 400 newton. Tämä laitetaan nyt ensin vaikka 300. Nyt siellä on 200 risat. Perkele. Pitäisikö se irti? Ei oo kunnolla. Eipä se mene kuten. Ajaa se mene pohjaan. 300. Nyt on 350 nyt on, niin kokeilla. Kokeillaanko jo auki joku Parkside? Voidaanhan se kokeilla. Ja tämähän on nyt niinku aivan idiotti varma. Siis tässä ei niinku tässä meidän tässä momenttiavvamissa tässä ei ole mitään aukkoja siis. Joo. Niin kuin näkyy. Semmoisia aukkokohtia että kun tää olisi niinku laboratorio olosuhteet niinku semmoinen pätevä. Niin. Missä se Parkside tuossa? Nyt. No niin. Totuus julki. Auki. Yks se tämä? Se. Vittu. Helposti. 400 newtonia aukaisuvoima. 400 newtonia nyt se vei. Ei kun paljon siellä laitoit? 350 laitoit. Niin, ja kyllä. Nyt on saatana pakko pyytte uudesta anteeksi tää Parkside mollamista. Voi hyvänen aikas. Huippupeli. Onko tämä todellista, hyvät ihmiset? Katsotaan nyt, minä pistän 400 nyt tonne. Tai sitten tuo on jotenkin iän myötä parantunut. Kun minusta tuntuu jotenkin, että tuo on nyt niinku kovempi. Jospa se on sisään ajettu, niin. En tiedä, voiko tuo akku nyt muutaman kerran kun on ladannut, niin lattautti jotenkin. En tiedä. Nyt on niinku. Siinä oli. 450 nyt on. Nyt jos aukas se on sen, niin sitten on jopa parempi kuin mitä luvat. Aukashan se. Ihan saatana. Miten tämä on mahdollista? Kyllä se vaan näkyy olevan. Annahan 500 nyt on ja siihen meillä loppuu aste, kun tästä vehkistä. Niin, onko se niinku... Näkyy se hävisi aina 20 ja mitä kiloa. Ei kun vittu. Oliko se nyt niinku 200 newtonissa? Niin. Mie katoin näitä, että nuo on kiloja. Joo, tuossa alemmalla. Eihän tässä joku 22 kiloa. Eli 220 newtonia. Mutta pystyykö tätä vetämään silleesti? Ympäri. Niin ympäri. En tiedä. No, katsotte. Joo, nyt peruun kyllä puheen. Paska mikä Joo. Laboratorio-olosuhteessa tuli nyt mittavirhe. Laboratoriossakin voi välillä sattua. voi. Siellähän sitä vasta sattuu. No. Katsotaan, voiko tällä vettä ympäristö. Joo, nyt lähtee uudestaan koetulille.
Elikkä se on mennyt, se on niinku ympäri. Nyt se olisi nyt paljon on kasvanut. Kolmosessa jo ympäri menossa. Mennäänkö se tuo enempää? Elikkä 25 meni. Ei se mene paljon enempää varmaan tuolla kesti. Joo, tuohon se loppuu. Eli 25 kiloa. Niin. No sehän pitäähän se nyt se aukosta helposti. Niin. No minä perkele ihmettelin, että mitä. Tää testi ei tos kyllä kerro yhtään. Ei. Tähän meni ihan meillä pieni. Riittää loppumitta-asteikot ihan kesken. Kertoo se sen, että ei ennen ollut kyllä mitenkään kovin helpossa. Kertoo se sen, että ei se kyllä 400 nyt. Niin, jos ei 250 tuo helpommin aukase. Mutta onko se sitten se aukasu vai sulkuvoima se ilmoitetut neuvottonit? Eipä siinä mitään ollut siitä, että niin. Kumpi se on. Ihan... Eikö siitä ole tullut vähän puhetta, että niissä on eroja? Moni ihan sitten justin kommentoi, että aukasuvoima on isompi kuin tuo kiinni punomisvoima. Joo. Voipihan se näin olla, en minä tiedä, minä olen näin. Niin. En ole sen kummemmin perehtynyt. Perehtynyt aiheessa. Aivan. No voi helvetti. Pitää isompi vaakasuhde. Niin. Minä luulin joten, että tämä on se kuin 50 kiloa. No aika hurjia kaloja kyllä, no, jos tuota. Onhan ei, se. Minä, no voi mitään. Onhan niitä kaikkea. Mä en muista paljonko mulla on se puntari. Niin, tuossa lukko 22 kiloa. Joo. Joo, enpä yhtä kahtona tuota. Nyt se taisi ympäri mennä tuo mittarikki ja näyttää valmiiksi kiloa. Tulla on vähän isompia kaloja tästä. Niinhän tuon muuten meni. Pystyykö tämä jotenkin kalibroimaan? No, tulipahan tämä säreitä. Jos ei muuta. Niin. No nyt tietää senkin, että se ei sillä ei pysty yli 22 kiloa kaloja mittaamaan kuin yhden kerran. Niin. No, tää nyt jäi vähän tuosta tyngäksi tää homma. Niin. Ei mahan mitään. Joskus käy näin. On meneekö usein? Itikko on perskeä. On. Ihan kyllälti. Hei, minä aloitan Parksidea nyt markkinoinnissa. Ihan ilmaisiksi. Mikiksi hyvän Parkside iskulaus? Parkside. Jos et parempaa saa. Osta Parkside. Jos et parempaa saa. No niin. Parkside sinulle, joka et paremmasta tiedä. Osta Parkside. No niin, siinä oli myyntipuhe. Iskulause.